Tuolla oli ennen Hepolahden tarha, missä tuli pompittua itsekin, mutta tuo on tyhjä tontti purettu. Taustalla näkyy Hepolahden koulu ja päiväkodin toiminnat on siirtynyt sinne. Silta on nämä uusittu. Kuvaa tuonne toisellekin puolelle. Mennättiin tähän istahtaan, mutta tähän on jollakin jäänyt hernekeitot. Siinä on jollain ollut evästauko ehkä. K-Market majakka. Ja näin kävi tälle. Tuossa oli kamis, tuossa oli tiryppi. Tuolla nurmikentällä oli legendaarinen pizzeria Rape. Joka muutti kamiksiksi. Nimihän tuli sanoista Raili ja Pertti. Englanniksi Rape. Purettu pois. Kamis oli viimeinen yrittäjä. Tämä on näkö nurmikenttä ja pari istutusta. Jatketaan ekskursiota. Lähdetään katsoa Rytikarin vanhaa päiväkotia, mikä on tuolla edempänä tietä. No niin, tuolla Ryteikössä näkyy jo entistä tarharakennusta ja jossakin tuolla pöheikköseassa oli tenniskenttäkin. Nyt on semmoinen pöheikkö, että ei ehkä tuota lähdetä katsomaan. Tuossa on polun näköistä, mikä menee tonne tarhalle päin. Tuolla on jo asutusta, yksityisalue, ei kuvatakaan sinne enempää. Kierrämme ehkä tonne toista kautta, toisesta päästä. Ei mennä vielä tästä. Kävellähän tästä ohi. Lasitrikki. Paikat hajotettu. On sentään pystyssä vielä tosiko Hepolahden tarha, joka oli purettu. Tai se alkuperäinen. Voi helvetti. Ihan umpeen kasvulla. Siellä olisi portat tuolla päässä. Rytipuiston leikkialue. Tai tämä tarha. Oli hyvänen aika. Ei ole kyllä yhtään luoksensa kutsuva alue. Ehkä kävellään tämä polku ja kierretään tämä
tonttia. Katsotaan, jos me uskalletaan sinne sisälle mennä. Sieltä päästä, mistä jo aluksi kuvattiin. Olisikohan se entinen tenniskenttä nyt löytynyt täältä? Tämän tien päästä. Taitapa olla. Siellä ei ole näkyaita. Käydäänpä vilkaisemassa. Tästä ei pääse tonne tarhan puolelle. Meidän pitää kävellä takaisin sinne, mistä käytiin joka aluksi katsomassa. Siellä olisi tenniskenttä. Kato, ovikin auki. Lintuja. No ne. Niin kuin näkyy, niin vapaa pääsy. Peli päälle. Kato. Kentän pinnotetta vielä on tässä. Vielä on. Tolppa. Verkon tolppa. Vielä pystyssä. Toinen näkyy tuolla. Tolpa tonne. Virittää verkko. Karhu. Tuppas Katja käymään täällä. Katosko sattu. Siinäkin on karhu. Enkä ole hauska. Spooky as fuck. Onko tämä kauhuelokuva setappi vai onko se kauhuelokuva setappi? Oute horror, oute terror. Onko jollakin tullut nopea lähtö sandaliin? Tuleeko hän?
Will you believe God? In. Missing kids. Don't go. No, just this. Go, go, go. Kuvaputki. No niin. Meillä on tässä Explore just menossa Ubeksi. Siinä on lasten kokoa oleva keittiö. Taidettiinkin tämä rakennus jo kävellä päästä päähän. Ei ihan täysin. Tässähän toinen ulos-käynti, se on tätä kautta. Niin, tuonne jo katsotte. Tämä paikkahan oli joskus myynnissä. En tiedä, ostiko sen joku. Kuka tämä nyt omistaa? Me nyt lähdetään pois täältä. Oho, siinä on kohtalaisen siisti graffiti. Tämä seinä näyttää siitä, että on siltä, että on tehty uusi oviaukko. Joo. Oman tarkoituksena jätetty tuota auki. Siihen kuistele chillaamaan. Tuossa oli ennen neuvola. Siellä sitä on kuule vaipossa joskus käyty. Tuossa talossa. Ja tuossa. Tästä on ennen. Rytikarin vanha koulu. Täällä oli juhannuksena ollut pieni tulipalo, niin sillä lähdettiin katsomaan, että mitä täällä on tapahtunut. Täällä on kaikki ovet ja ikkunat levytetty umpeen, että ei ole sisäänkäyntiä enää, mutta kuulemma niitä välillä käydään repimässä auki. Tuolla on kusiputka, eli vessat. Nyt ei ole tarkoitus mennä sisälle asti, vaan katsotaan tätä
miljöötä. Minulla on kyllä videoita, vanhoja videoita, missä ollaan käyty tuolla sisälläkin. Tällä hetkellä ne ei ole julkisena. Enkä ehkä uskalla laittaa. Niin. Viipale. Kierrettäisikö me tuo rakennus nyt sitten ensin ja... Sehän on pinnasänky. Pinnasänky ja jotain hyllyä. On muuten lämmin. Persehikko. Ovi näyttää siltä, että se on murrettu. Siitä pääsis sisällekin. Nyt on vähän semmonen fiilis, että en halua mennä sisälle. Tosta pääsis muuten sisälle. Ei mennä. Hui. Kop. Ei täällä. Onpa. Vaihdan kohta kuvakulmaa. Tuolla näkyy joku eristysnauha. Kuvataan tämä rakennus ensi. Tuolla. Eristetty. Eristysnauha. Silläkin on jotain graffitia tuolla seinässä. Pääsy kielletty, lukee tässä nauhassa. Uskotaan. Katos, onko sinä? Industrial computer. Diskettiasemakin. Joo. Mä oon tuolta heittänyt. Niin. Joo. Lähetän pois. Tuolla puskassa oli vielä se niin sanottu talomiehen asunto, mutta on se siellä vieläkin. Siellä en ole koskaan käynyt, enkä kyllä ole menossa nytkin. Ei ole nyt fiilistä lähty näihin. Ilmastointipellä, niin. Paavonkarin kenttä. Luulin, että tämä on lopetettu, mutta kyllähän tuo kenttä on aika hoidetun näköinen. On siellä nurmikko ainakin leikattu. Taitaa olla ainut paikka, missä ne urheilee nämä oppilaat. Ehkä siellä on jotain toimintaa. Joo, eiköhän tämä on nähty. Lähdetään kävelemään. Takaisin Polahti.